kasa noin pitkiä ovia tehdä? Hä? Kuka tekee noin pitkiä ovia? Kuka on niin saatana iso ihminen, että on niin saatana iso ovi? Mäkin on jo olemassa. Tommonen oikeiselämässä ei niin miettänyt. Ei se pysäisi oikein ole. Vaan joku saatana rekka. Jos se on myös jo kahden motorin ihmisiä. Lakrit on mennyt tuota koneesta. Päälle. Mä kuuluu tommonen perisen äärettävä ääni. Mulla taitaa olla videoeditoitu. Niin, että sanoo, että sä kuulostaa tämmönen lakeri. Kuuluu tommonen. Välillä on niin tai sitten joku 100-prosenttisen hiljaa. Tai sitten siellä joku johtohinko. Tai sitten se vaan kuuluu tuolla. Niin, tai sitten sinne laakkeen, niin elinkä toimi välillä. Oikeastaan mulla on aina parilla. Joo, mutta sinä ei ole mikkiä käytössä. Osa niin. Kohdissa. Koska ihan arvokkaita kohtia, koska Virginia ja Armsi oli samaan aikaan paikka. Tervetuloa korrapuulle. Hyppää alas. Is that? Huh? Hirviönä. Look! It's the rose! Zombiperiä, mihin mulla palas hermoksen moottoripyörä taas. Nää. Sä näet ennen kuin heti kapula, mutta ei näin. Hyvä näyrä ennen kyllä. Mä en muokkaan. Mä etän sen. Kommentteja. What shall I leave behind? Bell or the rose? Tämä on minun. Good one, Bell. Ja tollainen 100 miljoonaa seikkaa. Miksi tilanne saadaan pieni?
kuva. I know. You want me to leave the castle.
Osa näkyy vaan taas pelejä. Noin pari vuotta sitten vasta pääsee myöskin siihen. What matters is, you weren't hurt by Zaldin. You're safe. Että... And, I'm very grateful to you for bringing the rose back to me. Mä oon pelkästään vaan modaan. Thank you. No mä osaan modata pelejä, mutta... It's the least I could do. You've been good to me. And you didn't have to be. Listen, Bell. Yes? Say it. Go on. Come on. You can do it. We have confidence. Don't be bashful, Mal. Come on. What the world is missing? Bell, I'd like you to stay with me, please. I will. Maestro, music. Hey, did you see the look on Belle's face when she grabbed that rose? Huh? Yup, she sure was having fun, all right. She is rather unique, isn't she? Always ready for a little adventure. Two of them do seem made for each other. Yeah, they sure do. Need for Speed. Kö? Kähkö? Eikö sulla on ne kaks autovideo sinne välissä? Reso kumpu. Hey everybody, I'm picking up a strange rhythm. Are you sure? Look, it's all probably just a glitch. I don't know. Seuraavaan kertaan, Sammara.